Eli mitä tässä nyt on? Tässä on tää fiilattu 7.4 vai? Joo. 2.8 kaasari itse tehty putki. Joo. Työntämällä käy. Eikö lähde kiksistä? Saattaa lähteä, mutta halvempi on. Onko tässä virtalukkoa jossakin? Testissä 74 cc viilattu PV 28 millinen kaasari, mitä ei ihmettä. Mitä ihmettä? Siis semmonen nettisivu kuin Vastapaine löytyy Instagramia ja YouTubekin. Ai vitsi, vähän käy hassusti. Tappua peli siis. Suzuki PV, tässä on voimaa siis. Voi vitsi. Ai vitsi, kuinka hieno systeemi. Ai vitsi, tää on hieno, mä haluun tällasen. Kyllä tää vähän kierros, eihän tää ihan säädössä oo, mutta ei se hoittaa. Joo, lähtee vähän eri tavalla kuin mun pevetti. Oliko hyvä? Oli. Ei toimi. Ai ei toimi, ei toimi mullakaan. No joo, lähtee se vähän eri tavalla kuin viilaamaton 74 vaan, että... Kyllä se jonkun verran. Aika hurja.